No niin, tervetuloa vaan tämän kertaa sen videon pari. Ja tällä kertaa puimme vähän koskella murhan, murhan tota loppu, loppuhöyryjä. Ei mennyt kyllä ihan niin kuin piti mennä. Aluksi näytti hyvältä, että pojat saa pitkät tuomiot, mutta ei. ei. Sit, sit se paska taas oikeasti. Mitä pelleilyä tää on? Kaverit niin kuin vaan istuu kolme vuotta niistä niinku kymmenen vuoden tuomioista. Saatana mitä paskaa oikeasti tämä Suomen oikeuslaitos. Siis se on ollut niiden kavereiden turvallisuudenkin kannalta parempi, että ne istuu siellä pide, pidempään. Se on meina, kun nämä kaverit pääsee vapaalle, niin ne kauvaa heilut täällä yhteiskunnassa. sitä paitsi ei, ei sitten ole mitään hyötyä näille kavereille. Nyt elämä on jo pilalla. en, en ne, ei enää saamaan mitään työpaikkoja eikä mitään. Kyllä on niin, niin paijaamista oli taas ja niin lepsuilua. Eiköhän se Breivikikin päästä tätä kohtaa ehdonalaseen siellä, kun se vaan 77 ihmistä vaan telotteli siellä saarella. Eikö sekin päästä tätä kohtaa. Kyllä tämä on, niin, on niin perseistä tämä koko homma. Tämä on kyllä niin paskaa koko suoraan sanottuna täyttä paskaa. Siis kannattaisi nyt ajatella vähän niitä tuomioita. Kyllä niistä pitää istua vähintään puolet. Ensikertalainen istuu ainakin vähintään puolet. Niin mitä? Kolmas osa. Hemmetti, mitä la lapsellista touhuu taas tääkin. Saamari, se on ihan pelleily. Kyllä ne pitää meitä pilkkana tuolla maailmalla, kun ne kuulee nämä jutut. Eikä nämä kaverit, kun ne pääsee parikymppisenä pois sieltä, niin ei niillä mitään tulevaisuutta ole. Niiden peli on kyllä jo pelattu. Että ky kyllä kaikki tietää, se on niin tuoreessa muistissa, niin vähän aikaa, ne pääsee ihan kohta niinku kuin jo pois. Niin ky kyllä se tullaan muistamaan. Eikä ne mitään kavereita enää saa. Kukaan ei ole tommosen kaveri, ketä kiduttaa ja sylkee paskoa, juottaa väkisin viinaa. Miettikää nyt vähän näitä kavereita, niin ei ne tuu ketään. Kuka semmosen kaveri on? Sehän pitää olla samanlainen tyyppi sitten, mutta musta tuntuu, että kukaan ei uskalla lähteä enää näitten kelkkaa, Kyllä tää oli niin, niin raukkamainen ja lapsellinen teko tämä Koskela-homma. Oli kyllä ihan tä täyttä skeidaa koko homma. Vaa kolmanneksi. Kyllä siinä on taas, siinä on taas hienoa mallia näytetty. Täydet pisteet ja papukaja merkit. Kyllä mä oon niin pettynyt tähän lopputulemaan, mitä tässä kallion surmahommasta, niin pojat pääsee niin, niin pienellä. Siis niin pienellä pojat pääsee. Aivan naurettavaa. Tai ei muuta, ei muuta kuin ei muuta kuin oikein hyvää viikkoa kaikille, vaan vähän sateinen maanantaina, mutta yritetään nyt helvetti tempata. Että ei, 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 tämä, näin ei voi olla. Siis tämä ei voi olla näin. Tämä, tämä ei menny niin kuin strömsössä. Ei muuta kuin näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Kyllä mä oon niin pettynyt. Niin pettynyt.